Kesällä tuli tää biisi, aika paljon se on joka paikassa, mikä mun henkilökohtaisesti aika paljon ärsytti. Oli tää Sini Sapotaken biisi. Ja aina kun sä puhut sitä etelää, se saa mun levikset repeämään, saa mun levikset repeämään. Mulla repee perse, jos mä vielä kerran kuulen sen biisin. Siis oikeesti, mistä se edes kertoo? Kertooko se niinku levisten huonosta laadusta? Kaverilla on tässä levikset, me puhuu sille vähän stadissa, niin toinen lahja lähtee kävelemään saman tien. En tiedä. Sini Sapotakella vähän omaa tapaa tähän reklamaatioon. Siitä pitää tehdä biisi, muuten ei usko mua. No ei kyllä uskota silloinkaan. Juha Tapion uusin biisi. Mä tykkään susta niin, että halkee. Mä voin kuvitella, että tääkin biisi on syntynyt silleen, että Juha Tapio oli jossain yöpizzeriassa 4 aikaa aamuyöstä syömässä kebabia. Mä tykkään susta niin, että halkee. Hyvä Juha. Jenni Vartiaisen uusin biisi. Sillä sillä junat ja naiset ovat luotuja kulkemaan. Juu, kyllä. En tiedä minkä maalaista naisista se laulaa, mutta ei ainakaan suomalaista junista.